Käytävä Paavo. 584 taso 2. Seitsemän, 9. 1. Puhekeräily parantaa työturvallisuutta ja ergonomiaa, kun silmät on vapaana havainnoimiseen ja kädet keräilemiseen. Muutenkin työskentely on helpottunut ja nopeutunut puhekeräilyn avulla. Työn tuottavuuden nousun takana uudessa järjestelmässä on turhien yksityiskohtien poiskarsiminen ja prosessin sisällä olevien työvaiheiden nopeuttaminen. Keräyspaikoissa oleva tarkistenumeron ansiosta virheiden määrä on vähentynyt merkittävästi. Työturvallisuus on noussut, kun kerääjän katseen ei tarvitse olla kiinnittyneen tilauslistaan. Näin kerääjä voi keskittyä trukin ohjaukseen ja keräilyyn. Keruudialogi etenee kerääjän ehdoilla. Informaatiota järjestelmästä kerääjän korvaan tulee vain halutuilla komennoilla. Kerääjä voi itse monipuolisesti säätää laitteen asetuksia, esimerkiksi äänen voimakkuutta, nopeutta ja korkeutta. Tuottavuuden kasvu moniasiakaskeräilyssä saavutetaan, kun kerätään useampaa tilausta samaan aikaan. Moniasiakaskeräilyssä järjestelmä kertoo tilatun määrän jälkeen, minkä asiakkaan kuljetusyksikköön kerätyt tavarat laitetaan. Näin estetään virheiden syntyminen. Laita 1A. 1. Laita 2B. 2. Laita 1C. 1. 4 1 2 taso 2. 4 6. Ota 3. Laita 1B. 1. Laita 2C. 2. Tokman toimii myös vaativissa olosuhteissa, kuten siellä, missä kädet täytyy suojata, merkintöjä ei voi kirjata paperille tai missä on voimakas taustameteli. Tuka Logistics on suomalainen päivittäistavarakaupan logistiikkayhtiö, joka tuottaa tavarahankinta- ja logistiikkapalveluja noin 1000 vähittäiskaupalle ja noin 4000 suurkeittiöasiakkaalle. Päivittäisenä volyymina se merkitsee noin 100 000 kerättyä tuoteriviä ja pihalla käy 400 kuorma-autoa. Kokemuksien mukaan puheohjaus on ylittänyt tavoitteensa. Virheprosentti on pudonnut 10%. Tällaisessa uutta teknologiaa sisällään pitävässä projektissa on myös paljon riskejä ja meidän tapauksessa puheohjaus oli se osa-alue, joka oli haastavin. Siinä viivakoodi suoritti osansa erinomaisesti. Keräys valmis. Vie ovelle 8. Keräyserä valmis. Saadaksesi seuraavan keräyserän sano valmis.